Tervehdys! Olen Tuomas Lukkaroinen, Slön Pohjois-Suomen piirityöntekijä. Tällä videolla puhun rukouksesta. Eli luonnollisesti ihmisellä on kaipuu jonkin suuremman puoleen, vaikka synnin vuoksi tämä välirikko Jumalan ja ihmisen välillä on syntynyt. Eli rukous, se on ihmisen sydämen puhetta Jumalalle, ja se ilmentääkin Jumalan ja ihmisen välistä keskinäistä yhteyttä. Rukouksessa me saamme kertoa kaikki kiitoksemme, ilomme, huolemme ja murheemme Jumalalle. Ja saamme luottaa siihen, että hän kuulee meidän rukouksemme. Mutta se, miten Jumala vastaa näihin rukouksiin, niin se on vähän monisyisempi asia. Ja joskus voi olla vaikea miettiä, että miten tulisi rukoilla. Eikä välttämättä aina löydä niille omille tarpeilleen tiettyjä sanoja. Mutta onneksi rukous voi olla myös sanatonta hiljentymistä Jumalan edessä. Aivan kuten Paavali sanoo Roomalaiskirjeen luvussa 8, jakeessa 26. Myös henki auttaa meitä, jotka olemme heikkoja. Emmehän tiedä, miten meidän tulisi rukoilla, että rukoilisimme oikein. Henki itse kuitenkin puhuu meidän puolestamme sanomattomin huokauksi. Eli rukous, se voi olla monivaiheista. Se voi olla ylistystä, tai toiseksi se voi olla kiitosta, tai kolmanneksi se voi olla pyyntörukousta. Isä meidän -rukouksessahan tulevat nämä ylistys ja pyyntö erityisesti esille. Filippiläiskirjeessä Paavali sanoo luvussa 4 ja kesä 6. Älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoa. Eli otan tämä ensimmäinen osio, eli ylistys. Eli Jumalan ylistys on rukousta, jota tapahtuu messussakin lauluina, ehtolisen vieton ja kiitosrukouksen jälkeen esimerkiksi. Siinä ei sinänsä pyydetä mitään, eikä ilmaista kiitosta jonkun tietyn yksittäisen asian vuoksi, joka on tapahtunut elämässä. Vaan ylistys on Jumalan kunnioittamista ja korottamista sellaisena kuin hän itse on. Efesolaiskirjeen luku 1 ja 3 sanoo näin. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Hän on siunannut meitä kaikella hengen siunauksella, taivallisilla aarteilla Kristuksessa. Ja Pietari sanoo ensimmäisen Pietarin kirjeen luvussa 1 ja 3 näin. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Suuressa laupeudessaan hän on synnyttänyt meidät uuteen elämään ja antanut meille elävän toivon herättämällä Jeesuksen Kristuksen kuolleista. Eli tässä niin Pietari kuin Paavalikin osoittavat kiitoksensa Jumalalle. No toiseksi, kiitos on myös rukousta. Kiitosrukouksessa Jumalaa kiitetään kaikesta saadusta hyvästä. Ja siinä ihminen voi kiittää Jumalaa esimerkiksi saadusta rukousvastauksesta sekä jostakin tietystä saamastaan avusta tai kenties Jumalalla saamista lahjoista. Efesolais 5.20 sanoo näin. Ja kiittäkää aina ja kaikesta Jumalaa Isää, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja kolmanneksi, rukous on useimmiten pyyntörukous, jota rukous useimmiten on. Eli pyyntörukous, se voi ilmentyä rukoillessa esimerkiksi viisautta toimia oikein jossakin tietyssä tilanteessa, tai että Jumala ohjaisi asioiden kulkua sellaisella tavalla, jota rukoilija toivoo. Ja tähän kohtaan kuitenkin rukouksessa on aina hyvä lisätä, tapahtukoon sinun tahtosi, eli aivan niin kuin Jeesuskin rukoili Getsemanessa. Mutta tuo rukous, se saattaa olla ehkä helpommin sanottu kuin tehty, eli siinä mielessä tuo on aika vaikeakin rukous, koska sehän kääntöpuolena voi olla se, että mahdollisesti se rukoilemani asia, niin se ei toteudukaan. Tästä tulee mieleeni itselläni erityisesti ainakin virsi 341, kiitos sulle Jumalani. Ja siinä mielestäni näihin sen virren yhtiin sanotuksiin ja erityisesti yhteen kohtaan, niin sisältyy mielestäni iso viisaus. Siinä sanotaan tällä tavalla. Kiitos, että rukoukset monet kuulit sä. Kiitos, että pyynnöt toiset eivät saaneet täyttyä.
Eli monesti niissä hetkissä, kun pyydämme jotain, tämä pyytämämme asia voi sillä hetkellä tuntua tärkeältä. Mutta kuitenkin jälkikäteen saattaa ehkä huomata, että olikin parempi, että tämä rukoilemani asia ei toteutunutkaan. Ja toki joskus voi olla vaikea ymmärtää, miksi asiat menivät rukouksista huolimatta niin kuin ne menivät. Niihin emme saa aina valitettavasti tyydyttävää vastausta, mutta saamme luottaa siihen, että nekään eivät ole Jumalalta salassa. Lisäksi pyyntörukous voi olla esirukousta jonkin toisen henkilön puolesta. Eli esirukouksessa on kyse toisen henkilön tarpeista, jossa tuomalla nämä asiat Jumalan tietoon pyytämällä voidaan palvella meidän lähimmäistämme. Hänet voidaan kantaa Jumalan eteen ja häntä voidaan siunata. Jumalan sana muun muassa kehottaa meitä esirukoilemaan. Muun muassa 1 Timoteus 2.1. Kehotan ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuninkaiden ja kaikkien vallanpitäjien puolesta, jotta saisimme viettää tyyntä ja rauhallista elämää, kaikin tavoin hurskaasti ja arvokkaasti. Tällainen rukous on oikea ja mieluisa Jumalalle, meidän pelastajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Eli tässä kohdassa vallanpitäjien puolesta esitetty rukous auttaa rauhalliseen elämään. Lisäksi Jaakob puhuu omassa kirjeessään myös esirukouksesta. Eli Jaakob, luku 5, jae 16. Tunnustakaa siis syntinne toisillenne ja rukoilkaa toistenne puolesta, jotta parantuisitte. Vanhurskaan rukous on voimallinen ja saa paljon aikaa. Erilaisia esirukouskohteita, mitä löytyy muun muassa Raamatusta, niin niitä on useampia ja mainitsen niistä nyt muutamia. Siellä kehotetaan rukoilemaan muun muassa kuninkaiden, esivallan, Herran palvelijoiden, Israelin, pyhien, isäntien, palvelijoiden, lapsien, ystävien, maanmiesten, sairaiden, vainoijien, vihollisten, kadehtijoiden ja panettelijoiden, epäluotettavien ystävien ja niiden, jotka napisevat Jumalaa vastaan, esirukouksen pyytäjien, lähimmäisten, langenneiden kristittyjen sekä kaikkien ihmisten puolesta. Eli toisin sanoen ei taida juurikaan olla heitä, joiden puolesta ei kehotettaisi rukoilemaan tai ei kannattaisi rukoilla. Raamatustakin löytyy useita erilaisia esimerkkejä tilanteista, jossa joku Raamatun henkilö esirukoilee. Vanhassa testamentissa profeettien tehtävänä oli esirukoilla. Ja myös Abraham rukoili kuningas Abimelekin puolesta, jolloin Jumala vapautti Abimelekin kirouksesta. Myös Mooses rukoilee Israelin kansan syntien puolesta anteeksiantoa, kun olivat tehneet kultaisen vasikan ja olivat alkaneet palvoa sitä. Ja Uudessa testamentissakin Jeesus rukoili opetuslastensa puolesta ja kehotti heitä myös rukoilemaan muiden ihmisten puolesta. Jeesus sanoo muun muassa Simon Pietarille kiirastorstaina tähän tapaan, Luukas 2.2.32. Mutta minä olen rukoillut puolestasi, ettei uskosi sammuisi, ja kun olet palannut takaisin, vahvista veljesi. Lisäksi Jeesus rukoilee myös vainojensa puolesta, myöhemmin Luukas 2.3.34. Jeesus sanoo, Isä, anna heille anteeksi, he eivät tiedä, mitä he tekevät. Johanneksen evankeliumissa Jeesus lausuu myös yhden hänen tunnetun rukouksensa, jota kutsutaan ylimmäispapilliseksi rukoukseksi. Eli tämä löytyy Johanneksen evankeliumin luvusta 17. Ja tämän rukouksensa Jeesus esittää ennen lähtöään Getsemaneen, ja siinä hän rukoilee Jumalalta hyvin monia erilaisia asioita, mutta erityisesti hän rukoilee opetuslastensa puolesta. Tuo teksti on aika pitkä, joten lainaa siitä vain osaa, niitä kohtia, jotka erityisesti puhuvat esirukoilemisesta. Eli Johannes 17, 9-11 jakeet.
Minä rukoilen heidän puolestaan. Maailman puolesta minä en rukoile, vaan niiden, jotka sinä olet minulle antanut, koska he kuuluvat sinulle. Kaikki, mikä on minun, on sinun, ja mikä on sinun, on minun. Ja minun kirkkauteni on tullut julki heissä. Minä en enää ole maailmassa, mutta he jäävät maailmaan, kun tulee luoksesi. Pyhä Isä, suojele heitä nimesi voimalla, sen nimen, jonka olet minulle antanut, jotta he olisivat yhtä, niin kuin me olemme yhtä. Ja myöhemmin, jakeessa 20-21, Jeesus sanoo: Minä en rukoile vain heidän puolestaan, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän todistuksensa tähden uskovat minua. Minä rukoilen, että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Niin tulee heidänkin olla yhtä meidän kanssamme, jotta maailma uskoisi sinun lähettäneen minut. Eli esirukouksessa saamme pyytää toisen ihmisen elämään johdatusta hänen elämässään, ihmissuhteissa, työssä ja kaikissa muissa asioissa. Esimerkiksi siunausta tai jonkin vaikean elämäntilanteen muuttumista. Lisäksi voimme myös rukoilla toisen henkilön sairauteen, niin voimme rukoilla siihen helpotusta ja myös lohdutusta. Lisäksi me voimme myös rukoilla ajallisen siunauksen lisäksi itsellemme ja muille hengellistä siunausta, Jumalan laupeutta ja armoa. Jälkimmäiseen saamme synninpäästössä vastauksen armon vakuutuksen. No se, kenen puolesta tulisi esirukoilla, niin mainitsinkin jo tuossa aikaisemmin, minkälaisia erilaisia asioita Raamattu muun muassa mainitsee. Mutta toisen ihmisen puolesta Jeesuskin kehottaa rukoilemaan muun muassa vuorisaarnassa. Matteus 5 ja 44. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihamiehienne ja rukoilkaa vainojienne puolesta. Tässä vaiheessa rima on asetettu aika korkealle. Eli meidän ei tulisi rukoilla vaan ainoastaan niiden kaikkien lähimmäistemme ihmisten puolesta, jotka ovat meille hyviä, vaan myös niiden puolesta, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet, niin kuin Isä meidän rukouksessa Jeesus sanoi. Eli tämä asettaa meille suuren haasteen, sillä monesti ehkä tekisi mieluummin luontaiset mieli ehkä vihata enemmän tuota väärintekijää, kuten Jeesus tätä lausetta edellä toteaa kuulijoille. Teille on opetettu, rakasta lähimmäistäsi ja viha vihamiestäsi. Eli Jumalan tahto on kuitenkin toinen. Myös esirukous se saattaa myös ehkä muuttaa jopa meidän omia ajatuksiamme, kun valitsemme toisen ihmisen siunaamisen katkeruuden sijaan. Tämä tie ei ole varmastikaan helppo, mutta kuitenkin käymisen arvoinen. No, rukouksen erilaisia lajeja, niitä on monia. Ja rukous voi tosiaan olla ennalta määrätty tämmöinen valmiiksi laadittu rukous, kuten vaikkapa iltarukous, Isä meidän rukous tai Jumalan palveluksessa luettava rukous, esirukous. Mutta lisäksi se voi olla myös ihan sanatonta huokausta tai spontaania rukousta, jota ei ole etukäteen valmiiksi kirjoitettu. Lisäksi rukoilla voi joko yksin tai yhdessä, ja molemmista löytyy esimerkkejä Raamatusta. Matteuksen evankeliumissa luvussa 6, eli tuossa samassa vuorisaarnassa, Jeesus kehottaa meitä menemään omaan kammioomme rukoilemaan. Jeesuksen astuttua taivaaseen opetuslapset vastaavasti olivat yhdessä koolla rukoilemassa. Yksin rukoilemisessa voi joskus olla helpompaa huomata niitä asioita, jotka omalla sydämellä juuri sillä hetkellä ovat. Seurakunnan yhdessä laustu rukouksessa vastaavasti ajattelin, että hienoa on se, että vaikka itse ei aina jaksaisikaan rukoilla, niin sillä hetkellä yhdessä rukoileminen niin se voi olla helpompaa. Psalmeissa mainitaan, että Jumala tosiaan kuulee meidän rukouksemme. Psalmi 10 jae 17. Herra, sinä kuulet, mitä köyhät kaipaavat. Sinä kuuntelet tarkoin, sinä rohkaiset heitä. Lisäksi psalmeissa on esimerkkejä, kun Jumala vastaa rukoukseen. Eli psalmi 99 ja jae 6. Mooses ja Aaron olivat hänen pappejaan. Samuel huusi avuksi hänen nimeään.
He huusivat Herraa ja hän vastasi. Ja vielä psalmissa 145 jake 17 ja 19 sanotaan. Herra on kaikessa oikeamielinen, hän on uskollinen kaikissa teoissa. Hän on lähellä sitä, joka huutaa häntä avuksi, sitä, joka vilpittömästi kääntyy hänen puolensa. Hän täyttää niiden pyynnöt, jotka häntä pelkäävät. Hän kuulee heidän huutonsa ja auttaa heitä. Rukousvastaukset, eli vastaus siihen pyydetty rukoukseen, se ei välttämättä tapahdu aivan heti. Joskus vastaus voi olla myös se, että pyydetty asia ei toteudukaan. Ja kuitenkin voimme luottaa siihen, että Jumala kuulee meidän rukouksemme. Uudessa testamentissa kehotetaan jatkuvaan rukoukseen. Eli Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumissa edelleen vuorisaarnassa, Matteus 7:7 näin. Pyytäkää, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan. Puhuessaan leskestä ja väärämielisestä tuomarista, Jeesus sanoo Luukkaan evankeliumin luvussa 18 ja 1. Jeesus esitti opetuslapsilleen vertauksen opettaessaan, että aina tulee rukoilla, koskaan lannistumatta. Ja vastaavasti Paavali sanoo roomalaiskirjeen luvussa 12 ja jakeessa 12. Toivokaa ja iloitkaa, ahdingossa olkaa kestäviä, rukoilkaa hellittämättä. Kristityn on hyvä purkea rukoilemaan usein sekä aamu- että iltarukous, tai ihan pitää hartaushetki. Eli nämä on tämmöisiä hyviä tapoja pitää omaa rukouselämää yllä. No, tässä kohdassa huomaan, että itselläkin on monesti parantamisen varaa. Mutta rukoukseen meitä rohkaisee tosiaan Jumalan ja Kristuksen lupaus ja se, että Jumala kuulee meidän rukouksemme. Lopuksi lainaan vielä Martti Lutteria. Hän sanoo rukouksesta tähän tapaan. Näitä kohtia ja asioita, joita rukoukseen kuuluu, olen toisaalla runsaasti käsitellyt ja niistä usein saarnannut. Toistan vielä lyhyesti, että rukouksen varsinaisena perustana on Jumalan ensimmäinen käsky, jonka tuntemiseen rukouksen tulee johdattaa meitä. Onhan Jumala tässä käskenyt meitä rukoilemaan lujasti luottaen hänen lupaukseensa ja myös tämän perusteella luvannut kuulla meitä. Kolmanneksi tulisi tämän käsky johdattaa meitä näkemään hätämme ja kurjuutemme, joka meitä painaa ja ahdistaa, niin että tarpeemme mukaan kantaisimme taakkamme iloisesti Jumalan eteen ja jättäisimme ne hänen kannettavakseen, sydämestämme uskoen hänen käskyynsä ja lupaukseensa. Neljänneksi, tulisi meidän jäädä Jumalan sanan ja lupauksen varaan oikeassa uskossa, varmasti luottaen siihen, että hän haluaa kuulla ja auttaa meitä. Ja tätä kaikkea meidän tulisi pyytää Kristuksen nimessä, jonka perusteella rukouksemme on isälle mieluinen, niin että hän jakaisi meille poikansa tähden runsaasti armoaan ja lahjojaan. Eli näin siis Luther. Näihin sanoihin päätän tämän videoni rukouksesta. Hyvän Herramme siunausta sinun elämääsi.